tehdään semmonen sovos. Tässä on kaksi. Toiseen laitetaan roora, toiseen laitetaan pullo lukki ja töölle. Nyt siirrytään mukomakin siirrytään tämmöiseen ekologiseen ajeluun. Kuuluu käy nyt se on tänä! Mitri tänne laitetaan roska, mikä on kauempana, jos sillä haisee vaikka joku burgeri. Ei tää tuu kuten niin toimii vielä. Tänään sori, hae ahmaa ja ahmaa lappu. Your life is shit. Herra, osas. Tää sika Tommini. Just oli tuossa sun hattu. Voisitko tulla nimimerkillä pelinen sille missä ole moko moko. Top pam pam top. Mut mitään, kato, tässä pitäisi olla siis se edes. Väkkäri teltassa myös Mokoman kulttuu perus PS SAS varauksella. Mahdollista tavata myös Jyrkänen ja rytmiryhmän villimpi osapuoli hae ahmaa ja on laainen. Joo vittu todellakin. Mut hei. Joo, niin pingvinit tulee näyttää tota, no, niin meille yksityisautoilijoille, että veitte meidän jäätteni. Siis sitä ajatte niin silloin kun suus. Ei. Mun mielestä niinku tunnelman pilaaminen on niinku kaiken A ja O. Se niinku tiivistyy yksi viimeinen. Se ei oo kaikkien mielestä niin siistiä kuin täällä. Terve, mestari hämäläiselle nyt sun A-hiiva. Joo, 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 joo.